No, mitäs siinä on tullut keksittyä? Jaa, no tässä on just yksi työn alla. Mikäs se on? Tämä on semmonen yhdistetty niin kuin auto ja tomaatti ja automaatti. Ai. Se on niin kuin ai. siis... Että oikein semmonen. Joo. Herra taisi sittenkin olla niin sanottu virheinvestointi. Tuo on ihan älytöntä. Teillä on nyt puoli tuntia aikaa keksiä jotakin. Taikka... Ja. No, onko mitään keksitty? Joo, nyt mä oon kehittänyt semmoisen ilmaisen alkoholijuontikoneen. Että minkä? Mennäpäs ravintolaan kokeilemaan käytännössä, niin se niinku selviää paremmin. No, mitä nyt? Aika kiva, se meni. Se on hyvä, vaihdetaan se mulle. Tämä oli se hyvä keksintö. Mä join ilmasta viinaa vaikka kuinka paljon. Mutikainen, tänne! Rohkea kutsu. Onkos muita hyviä keksintöjä? No joo. Nyt mä oon kehittänyt semmoisen kuntokoulun, että ei tarvitse ollenkaan treenata, mutta saa kuitenkin niin kuin tämmöisen lihaksen. Mitenkäs se on mahdollista? Erittäin yksinkertaista. Pannaan vaan munakuppi tuohon teipillä yöksi kiinni, niin aamulla siinä on tommonen pallukko. Oikein hyvä. Mulle heti tommoset. No niin. Oikein hyvä. Ja sitten huomenna uimarannalle. Joo.